Joo, äiti laittaa ne. Äiti pitää laittaa vaatteet. Joo, äiti laittaa, lähdetään ulos. Kiitos. Äiti laittaa. Kävellen neuvolaan. Nikon ne vuosi ja 4 kuukautta vai 5 kuukautta neuvola on tänään. Meillä on 25 minuuttia aikaa kävellä 500 metriä, eikä me keretään. Minne sä menit siellä, Niksu? Kattokaa, miten reippaasti tappertaa. Joo, katsotaan, miten ne sanoo siellä. Ei tää on. Ne on lääkärineuvolla tulos myöhemmin sitten, joskus loppukesästä. Ja mennään, Niksu, neuvola. Tule, mennään. Nikohan on tosiaankin ollut hoidossa mummilla, tai siis mummi on ollut täällä meillä. Vaarikin kävi mutkan, mutta mummi ei pariksi viikkoa yhteensä. Ja nyt meidän siskot, tai mun siskot tulee tuossa pari päivän päästä lauantaina. Niin ne on pari viikkoa meille. Näin päin pois, että meillä on tämmönen, ettei niinku tarvi hoitoon mennä, niin pitää järketä. Tai piti järketä, mutta ei se haittaa yhtään. Se on kiva, kun tänne tulee vieraita, vaikka onkin korona tälleen niinku hiipumassa. Niin se on ihan jees. Ihanan lämmin ilma. Mä hypin ja pompin näköjään, mulla ei tässä ole mitään ajatusta tässä, mitä mä sanon. Mutta siis 18 lämmintä, kello on 25 vaille 10. Eli ihan hyvä. Lämmin päivä varmaan tulee, mulla ei siis iltavuoro vielä tässä kaiken lisäksi. Saan kuitenkin nauttia tän aamupäivän Niksu kanssa. Sieltä se taapertaa. No moi, hienosti juokset. Näkyykö sua? Näkyy vähän. Joo, mut hei, me nähdään neuvolan jälkeen, katsotaan mitä sano. Eiköhän kaikki mene hyvin. 150 metriä vielä ja Niksu on sitä mieltä, että me ollaan täällä metsässä vähän aikaa. Tai siis tässä on, ei tää oikeesti ole metsä. Tuossa on päiväkoti, mutta tuossa on tommonen pieni pätkä. Muutama kuusi ja niin päin pois. Niko on sitä mieltä, että me kerätään näitä käpyjä tässä näin. Niin katsotaan. Meillä on 10 minuuttia aikaa vielä päästä tuohon 150 metriä, että ehkä me kerätään sinne. Pari kertaa mä joutunut kantaa, kun se ei ole millään halunnut tulla mukaan. Mä lähden väärään suuntaan. Niko, tuppa tänne. Tule tänne. Hyvä. Katsotaan, päästäänkö perille. Kiitos. Päästiin neuvolasta justiinsa. Niksu siellä touhuilee vielä. Lähdetään kotiin päin ja kasvanut tosi hyvin, ei ole mitään erikoista mainittavaa ja hyvät kehut sai ja saatiin vesirokkorokote. Oli siis vapaaehtoinen, mä sanoin, että kyllä me otetaan se. Mä oon sitä mieltä, että kyllä se on parempi ottaa. Se on, mä mietin sitä pitkään silloin ennen kuin se otettiin, niin ajattelin, että kyllä mielellään. Niko, älä koske auto. Älä koske auto. Se on meidän terkkariauto. Niko, tuu tän. Vai mennäänkö me sieltä? Siellä on vähän ruoho. Paljon kivempi. Niin, mitäs mä olin sanomassa? Niin, kasvaa keskikäyrillä. Oikein bueno. Tosi hyvin. Ja alkaa toi vauvan semmoinen pyöreys ehkä vähän vähenemään. Sinänsä aivan samaa mulle, alkaako se vähenemään vai ei. Mutta tosi tasaisesti niin keskikäyrillä menee toi jätkä. Eli tosi hyvin kasvaa. Ei ollut mitään sen kummempia huoleaiheita. Ei oikeastaan mitään mainittaa, kehuja se vaan sai. Toisaalta en kyllä yllättynyt yhtään silleen, että Niko on kuitenkin niin näppärästi toimii kaikki. Kaikki meillä ei sille ole mitään erikoista, mitä pitäisi, huolestua mun mielestä. Mutta meillä on niin ihana terkkari, sen kanssa oli kiva käydä vähän juttelemassa muutenkin. Joo, jatketaan meniksi sun kotimatkaan, joko?